Kuka liidaa immortallisia? Mä halusin tietää. Mäkin halusin joina siihen kanssa samalla. Meikä on hullu QS, hullu fiita, hullu editoimaan, mitä muutama osaa. En mä oikein, no en mä tiedä hullu editoimaan, mutta osaa mä jotenkin editoida. 3D-tekstejä, väräyksiä ja tämmösiä, jos te tiedätte jotain tämmöstä. Kaikkea sitten. Tämähän mulla tuolla Moabi MSR:llä. No siinä on triple feedejä koko ajan, on. Ei oo quad feedejä valitettavasti, se on vaan russaamista se homma. Eikö teillä ole mikkejä oikeesti? Ei oo todellista.